Tervetuloa uuden videon pariin. Ja tämähän ei nyt sinänsä yllätä, toi puhalin pöhisee tuolla taustalla. On 14. päivä joulukuuta. Ja tänään tuli matkahuoltoon paketti. Semmonen. Mä lähden tätä pakettia purkamaan. Ja sitten purkataan, mikä sieltä tulee vastaan. Ja millä puolakaan kuin Letermanilla. Noin, sieltä tuli Skyline uusi puskuri. Tuli niinku vilkkusumaripaketin kerran. Ja nyt mä sit menen ja pääsen testaamaan sitä, miltä toi auto näyttää silloin ehjä puskuripaikoilla. Nyt se on suurin piirtein paikallaan. Joudutaan nähtävästi tekemään ton ainakin noille välijäähdyttimen putkille vähän tilaa. Sitten nämä jotkut raudat ottaa kiinni tuohon välijäähdyttimeen, mikä tulee näille sumareille ja vilkuille. Mut kyllä se, kyllä se tulee muuttamaan sitä. Mä en nyt kato, mä nyppän noin raudat tuosta puskurista ensin pois ja koitaisit uudelleen istuttaa sitä, että katsoa miten se menee. Mä kun heitin tuon puskurin uudelleen paikoilleen, niin se on tuolta ottaa välijäähdyttimeen kiinni, tuolta ottaa ahtoputkiin kiinni ja sama sitten on tuolla nurkassa, että ottaa noin metallitkin välijäähdyttimeen. Noin mennyt veistä ja rupeaa katsomaan saman tien, että miten voi saada istumaan niin mahdollisimman nopeasti tuohon keulille. No niin, nyt mä sain veisteltyä tämän puskurin silleen, että se istuu sinne. No kyllä se vielä rauhoittaa tosta, mutta sitten sit kun saa vaan noin kaikki kiinnikkeet kiinni, niin sit se uppoo kyllä sinne kohilleen. Et sen näköinen sit tulee tää tukirauta leikata poikki. Ja sit todennäköisesti joku näköinen lippa tonne alle vielä laittaa. Ja sit pitäis ruveta noita vanteita testaamaan. Et mitenkä ne istuu sit sinne. Ja sit spoileri ruveta hifistelemään vielä paremmin kiinni ja katsoa nyt sit, mihin väriin tuloksiin siihen tullaan. Mutta tää on nyt vaan tämmönen pieni päivitysvideo tuohon puskurille. Ja koitetaan sitten seuraavaksi ruveta noita vanteita sovittelemaan ja spoileria. Mutta suuret kiitokset, jos katsot videon. Tykkää, tilaa ja kommentoi. Ja sit vielä sieltä löytyy tärräpakettiarvonta on edelleen voimassa. Se oli tonne muistakseen sunnuntaihin asti YouTubessa ja Instagramin puolella.